No niin. Vaihdetaanpa se 207 pösöön. Ajovalohehku. Elikkä sieltä tulppa auki. Sieltä löytyy kanta. Tuommoisella rautalankapatentilla kiinni. Painetaan se irti. Avataan se ja otetaan vanha hehku pois. Nykästään se irti tuosta kannesta. Noin. Ja otetaan uusi hehku jostain. No niin, uusi hehku on löytynyt. Tämä uuteen hehkuun välttää koskemasta tuohon lasiosaan paljolla sormilla tällä rasvasella. Tämä laitetaan tuo pykälä ylöspäin paikalleen. Ensiksi tuohon kantaan ja sen jälkeen painetaan tuohon paikoilleen. No niin, nyt siellä on hehku paikallaan ja se voi olla vähän hankala saa paikalla, mutta hieman pyöräyttämällä se onnistuu. Ja lopuksi vielä sitten tuo sanka tuohon lukkoon. No. Ja sitten tulppa siihen päälle.